Kun täällä on hyvä elää ja asua ja turvallisuutta. Kaikki tarvittava on saatavilla. Vastuullisuus on minun mielestä sitä, että pitää huolta toisista, ensin itsestään ja sitten toisista ja ottaa huomioon kaikissa käyttäytymisissä toiset ihmiset. Opiskelupaikkoja ja töitä, että ei tarvitsisi kaikkien lähteä etelään. Ja tämä Lappi on hyvä kasvualusta nuorille pareille. On helppo asioiden hoito, kun on henkilökohtainen asiakaspalvelu. Ja tietenkin vielä tämä, että on näitä kivijalkatoimistoja, että näissä on helppo piipahtaa. Sitoo tietenkin tätä porukkaa sitten yhteen ja tekee tähän harrastukseen semmoista omaa syvyyttä. Tämmöistä tiimityöskentelyä, että täällä kyllä on kiva sitten tutustua toisiin, että aina uusia tuttavuuksia tulee.